missä opintoilla sitten työpaikalla ekaa kertaa? Se oli ensimmäisen vuoden jouluna. Joulukuussa 2016. Sama aika. Joo, silloin. Kuinka pitkä se oli se ensimmäinen jakso, minkä olitte työpaikalla? Viisi viikkoa se oli. Joo. Oliko se semmoinen hyvän mittainen ensimmäinen jakso? No joo, silleen. Opettaja kävi sillä aika paljon, niin se oli semmoinen, että sillä oli paljon enemmän kahattista, sitä, miten me ollaan siellä työpaikalla, että onnistuuko se ensimmäinen jakso. Sitten muut jaksot on mennyt vähän silleen pidempiä aluja. Siinä ekalla pääsi vähän siihen työmakuun, että minkälaista se on tällä alalla. No, millaista on ollut oppia siellä työpaikalla? Mitä te olette oppinut siellä työpaikalla? Minkälaisia asioita? No, siinä on oppinut sitä, minkälaista se työelämä on niin sanotusti. Että tämä kouluhan nyt on vähän eri asia sitten loppupeleissä. No, itse samaa siellä on oppinut ja sitten työkaverit antanut hyviä vinkkejä. Ja opettanut meitä siellä tekemään hommia. Millaista ohjausta olette saanut siellä työpaikalla? Minkälaisia työpaikkaohjaajia? Me ollaan oltu ihan niinku oikeassa hitsauskoulussa, että työpaikan ammattilainen on opettanut meitä ja ihan niinku kunnolla on opetettu siihen työhön. Siellä on tosi hyvät mahdollisuudet oppia. Miltä näyttää kesätyöt? Siellä on. Kesätyöt löytyy. Minkälaisia hommia sä oot päässyt siellä työpaikalla tekemään? No aika paljon kaikenlaista. Että alussa nyt oli vähän rajoitteellista, että ei saanut hirveästi tehdä mitään, kun niin tarkat säännöt, mutta nyt on päässyt vähän enemmän tekemään ja niitä oikeita hommiakin päässyt tekemään. Minkälaisia hommia ne oikeat hommat on? Sellaisia putkiseiniä tehdään, sellaisia paneeliseiniä tehdään aika paljon ja sitten kammio eri juttuja. Vähän kaikenlaista siellä. Mitä sä oot oppinut siellä työpaikalla oppiessa? No siellä on aika paljon oppinut niin kuin oikeita töitä tekemään. Minkälaista, miten sua on siellä työpaikalla ohjattu? Alussa oli no työntäjä, että antoi niin kuin ohjeet. Sitten mulla oli apuna siinä aina yksi työntekijä. Että mä olin periaatteessa auttamassa sitä. Ja sitten nyt on vähän enemmän niin kuin päässyt silleen, että ei ole aina ollut joku apuna, että on päässyt itse tekemään. Kun on ollut aika paljonkin nyt siellä kesätössä. Niin saanut tehdä vähän omaa toimistakin. Mä oon Peko ja 16 luokan levy- ja hitsauskoulun ryhmäohjaaja. Viime vuonna alkoi se kokeilu, työssäoppimiskokeilu, ja me lähdettiin innolla mukaan siihen. Nyt näkyy tulokset, pojat tykkää, kaikki on yleensä saanut työpaikat. Näki jo eka kesän jälkeen, että oli työssäoppimispaikat oli kesäskin jo ja työpaikat. Ja nyt näkyy, että suurin osa on saanut jo toisen luokan kesätyöpaikat. Kyllä mä työnantajille sanoisin, että kiitoksia paljon, että olette myötävaikuttaneet tähän poikien oppimistuloksiin. Ja uskoisin, että tämä malli on hyvä malli ja tätä mallia kannattaa koko ajan kehittää. Petko, miten tästä jatketaan? Jatketaan samalla mallilla ja kehitetään vielä toimintatapoja, niin tästä tulee hyvä paketti. Mikä sun mielestä on tärkeää koulutuksen ja työpaikan yhteistyössä? Mihin pitää panostaa? No, hyvä yhteistyö koulun ja työpaikan kesken, niin voidaan vähän jutella sitten pojista ja mitä kenenkin kohdalla tarvitsisi vielä lisää kouluttaa ja mihin panostaa. Että täällä tietysti keskitytään tähän niin kuin työntekoon ja koulussa sitten siinä teoriapuoleen, että niiden yhteensovittaminen, sehän se on se lopputulos sitten mahdollisesti hyvää. Minkälaisia terveisiä sulla olisi muille alan toimialan työpaikoille tai sitten oppilaitoksille? No, oppilaitoksille ja ainakin se, että kiitoksia, että hyvin kasvatettuja nuoria miehiä tulossa, että paljon puhutaan näistä nuorisosta, niin minun mielestä ainakin ne hyvin fiksua. Fiksua nämä nuoret ja kohteliaita poikia, että kyllä näiden kanssa täällä pärjää. Että, rohkeasti vaan muutkin yritykset, en tässä lähde muita neuvomaan, mutta tämmöistä yhteistyötä jo tässä kouluvaiheessa niin on hyvä tehdä, koska työntekijöitä jatkossa tarvitaan. Uh,
työllistyminen motivoi tässä oppimista vasta. Sitten raha ja reissuhommat. Sitten oppii tekemään kaikkia oikeita hommia, niin se motivoi siinä. Sen, että pojat saa töitä ja oppii työpaikan tavoille ja tekemään oikeita töitä. No, tietenkin tavoitteena se on, että saadaan uusia työntekijöitä, kun ainahan entisiä tuota pikkuhiljaa sitten eläköityy ja uusia tarvitaan tilalle. Ja tämähän on älyttömän hyvä malli. Tämähän on jo useimmat vuodet täälläkin U-Pontilla harrastettu, että pojat sitten käydään se työharjoittelussa täällä ja näkee polttoaineen jakeluasemia, kun rakennellaan, niin siellä on monenlaista ja vaativia tehtäviä. Niin hyvä jo tässä koulutusvaiheessa nähdä vähän, mitä se sitten mahdollisesti tulee se työ olemaan, kun ja jos päätyvät tänne sitten meille.